paikkaa ja yrittää vimmatusti sieltä parantaa. Nyt tulee ensimmäinen kunnon kaato tässä. Ja olikaan tuon auton numero sitten. Kakkosrata Petri Korpa ja sitten tuli ongelmia. Rambliin nousee tässä vaiheessa. Elikkä Rambliin ajaja. Tosi pahan näköinen lento. Kääntyy ei kyllä hämäläinen. Sieltä tulee Kelhä ja Huutta rinnakkain ja molemmat. Ja Kelhä kaataa ladansa. Paikkaa ja kutunnetaan myös kovaotteisena kuljettuna. Nyt sitten vähän näyttää muille. Ollaan ensijoituksessa, on sitten viides, taitaa mennä tuonne polkua. Lähti siirtyy pois keskeytty ja ajaa varikkopolkua. Tuo huomattavasti, sitten omiinsa menee tässä hännässä. Kova. Hollokmistista tulee Piispanen ja siinä on Hohtonen. Tasaisesti tullaan tuonne ekalle ja nyt autolaa viedään siinä. Mennään monta kierrosta ja toivotaan nyt, ettei käy mitään sen pahemmin. Jussi Pekka Piispanen ja Erno Hakkarainen. Puoleltaan kulmakelaisen kuljettajan. Pelissä heilahtanut ja sitten viivalle jää Laukkanen, mutta ei kyllä sieltä Laukkanenkin lähtee. Kärkeen Mikkola, sitten tulee Lapinoja. Ja ensimmäiseen kurvaan numerolla 2 Niklas Nyvall ensimmäisenä. Antila kakkonen sitten nousee Petri Ylitalo ihan tällä hetkellä 67 eli Juha Autio Reiserven urheiluautoilija tuolla mustalla. Voi vaan! Aivan rauhassa tässä vaiheessa sitten edetä ja siellä se kaadetaankin oikein. Sitten mennään ja Hohtonen on tuo, joka kaataa. Thank you.
tarvitaan vauvaa. Näin. Kolme kuorosta. Ja keskeltä tullaan. Miettävä tulee lumikurista. Tulee vielä huutaa tarvitaan. Keskeltä kun suoralla on melko lailla äsikkiä, mutta kurssaa saadaan. Se on hyvä. Kari jäi sinne. Eihän se ei näe sitä lähettäjää, tässä tänä päivänä nähty, jotenka ihan mahdotontahan se tietenkään ei ole. Ja numero 40... Tää Koivistoisen juna siinä kolmantena ja Koivistoinen yrittää kakkosen. Ja nyt Nurin 215, Ilkka Hullik. Katsotaan sitten, mitä tekee numerolla 6 Lauri Annala. Sille ei ja näin sitten piste. Mika otti vilppi lähdön, tämä tietää sitä, että hän jää tämän lähdön viimeiseksi. Sitten pieniä piruettia tuolla välillä. Kalustolla, viiatilla, mustapuhuvalla voittaja, ei kun selälleen. Se on 6-6, Kari Kemppainen. Järke menee Korpi. Kakkospaikalle kankaa pääkajan tulevaksi. Ja nyt on autoa ja kaataa. Voi saadaan ensimmäinen paikka. Katsomaan, että mitä siellä on mahtunut tapahtua. Hyvä.
lähtee ja lähtee korvaan. Rappaa ja tulee menemään naa finaaliin. Kolme voitto Lohilahti vääntävät kättä ja Lohilahti menee väellä ja nyt mennään sitten penkkaa ja selälleen. Eli 5-5, Janne Kananen, Pihtipudas. Teisen luokan päälähtö, A-finaali ja kuinka käy sitten? Hokkala kokietta ja sitten pyörähtää ensimmäisen kerran jälkeen. Ja mennään rajupuoleisesti ympäri ja se kaata ja se oli. Tässä pelattiin jonkin sortin keppostaan ja nyt kaataa autonsa Haapala. Ja vielä ei jaksanut ihan sinne. Ja ykkönen tai kakkonen, sen voitto niin on vaan kaasua. Keppainen menee ykköseksi ja tuota mitä epäilen kenestä, että kaataan kouluun. Olis paha näkyy kaasua, että saapaketista huoneesta kiinni ja Leinosen Lasse. Ja jälleen tuntuu.
ja tuo on ollut Akilleen kanssa tämän kirjojen leikataan nähdä, mutta on ollut mahdollisuus, että kyllä tuli. Yhteistyö kumppani Korso Oy, Pekka, Mika ja Pieno, ja näin tullaan, ja Leiviskäkö menee kärkeen? Kyllä, kakkosena tulee 97, eli selkään. Varikoinen johdolla taitetaan tässä lähdössä viimeistä kertaa siinä varikon asfaltikaan. Siinä on se tavoitetta päästelua, mä näin suoraan. Sitten pyöräyttää siellä Niina Martin. Thank you.